Mitä vittu? Turpa kiinni vittu, ählämi vittu ukko. Oikemma. Tää on sit ihan hullu. Oletko sinä ootko sinä ählämi ukko? Tu ählämi äijä saatana, niin suksi vittu saatana siitä. En suksi, broidi. Vittu ählämi hörrö. Vittu tuo ählämi hörhö, niin vittu, vittu naurattava jätkä. Oh, vittu. Oletko sinä ählämi, vittu? Vittu Irake ukko, saatana. Vittu, sinä kävelet miinaa, saatana Irake äijä. Vois kyllä kävellä, joo. Vittu Irake ukko, räkää ukko, saatana. Ai, ai, ai. Ählämi mulukku. Turpa kiinni vitun mulukku. Sais vähän järkeä päähäs. Turpa kiinni vitun pelle. Mitä vittua? Vitu irakilainen motherfucker. Seenore. Vitun pellet. Baby, baby, baby.